tytöt, ei pallopelejä sisällä. Ei pallopelejä sisällä. Moi, moi. Oliko sulla jotain asiaa? Ei. Voitko meillä rauhoittua oikeasti? Voitko meillä rauhoittua oikeasti? No, rauhoitutaan sitten. Toisella on energiaa, niin sit sitä ei saa käyttää, vaan pitää vaan istua tässä ihan niin kuin kaikki muut. Siis ei yhtään erilainen taas saa olla teidän kanssa. Istutaan tässä sitten koko päivä. Voitko meillä rauhoittua oikeesti? Ha! Yleisö! Okei, ootteko vaan mitä? Okei. Täältä lähtee piruetti, katsokaa. Mut siis toisen, saatte toisen vielä kaupan päälle, enkore! Okei, kiitos. Kiitos sinnekin. Joo, kiitos. Ja tuonne taakse, kiitos. Toinen käsi vielä. Kiitos kaikille. Tosikot. Voitko meillä rauhoittua oikeesti? Hävettääks sua? Ehkä vähän. Sä oot vaan aika kova ääninen. No joo, mut mulla on niin paljon energiaa, niin mä ajattelin, että tää on aivan äärimmäisen hyvä tapa purkaa se. Mä ymmärrän, mutta se vaatii niinku meiltä huomiota ja mä en oikein jaksa nyt. No jos mä sit vaikka menen tonne pihalle hyppeleen ja pomppiin, niin mä jaksin sit istua seuraavan tunnin. Nähdään, istu nyt, moikka! Joo, moikka.